valoa tuossa, niin se on timanttimuodossa. Ei kun raskaa. Do you have here? Vittuilla. Not here. Et. No, down. No mitä? No annat sä? No joo. En anna sulle ikinä mitään. You wanna play? Saattaa olla, mutta eikö se lämmitä? Ja oikeesti. Real. It looks really nice. Tää on hyvin semmonen riittosa tällä hetkellä. Et sä saa juua sitä. Yhtä lämpöä. Se on varmaan niitä E-sarjaa isompia. Oikein. Paska kylmä ottaa. Approve. Mikä se semmonen on? Aika hyvä kombo. Next level.